Tänään on sunnuntai. Mä aika harvoin itse kuvailen videoita viikonloppuisin, tai ainakaan mitään tämmöisiä blogeja. Niin nyt mä ajattelen, että vaikka sunnuntai, niin Berkele, tänään kuvataan. Nyt aamupalaa, helkkaristi kahvia. Tajusin vasta tänä aamuna, että en juonut eilen kupillistakaan kahvia. Siihen on varmaan syynsä, mutta en kuitenkaan juonut. Se on aika erikoista. Nyt mä sitten nautin samalla aamukahvia ja aloin katsomaan Selviytyjiä. Ja katson yhden jakson, koska me tehdään Niko Saarisen kanssa tälle tulevalle kaudelle podcastia. Ensimmäinen Suomen virallinen Selviytyjät-podcast. No, puhutaan siitä vähän myöhemmin. Numero yksi on, että jos sunnuntaina tehdään töitä, niin sit se saadaan tehdä verkkarit päälle. Eli se on jotain sellaista, missä ei saa olla verkkarit päälle. Saitteko kiinni? Hyvä. Nyt lähden, jos löydän saman parin kengät, niin kohti Sanomataloa. Ja purkumaan vähän ajatuksia viimeisimmästä jaksosta. Tietyllä tavalla todella ahdistavaa katsoa noita jaksoja. Minusta tuntuu, että mulla kuolee aina sisältäni niin kuin joku pieni pala, kun katsoo, ja samaan aikaan on jotenkin, en tiedä, vähän jopa ikävä. Mä oon nyt niin kaikkeni antanut. Meillä menee semmonen 2,5-3 tuntia yhden jakson nauhoittamiseen, koska tietysti jakso pitää ensin katsoa, ja sit se pitää äänittää, ja sit pitää tehdä jaksokuvaukset ja vähän editoida ja muuta. Mä oon siis aivan loppu. Kello on 6:30 illalla. Toi on jotenkin niin kun, toi on henkisesti raskasta katsoa noita jaksoja. Toi . Mut samaan aikaan mä oon jotenkin tosi fiiliksissä tosta podcastista. Koska meillä on siellä aikamoista spekulointia. Ja se tulee sitten aina, kun Selviytyjät alkaa nyt lauantaina, 8:00, muista katsoa. Niin meidän podcast-jakso tulee aina heti jakson perään suplaan. Ensimmäinen virallinen Selviytyjät-podcasti. Ja siellä on kyllä semmoista, herra mun vereni, semmoista spekulointia ja semmoista mielessä pahoittamista, että oksat pois, mut mä otin treeni ja saunakamat mukaan. Mä ajattelin, että ei kyllä yhtään kiinnostaisi käydä tekemässä minkäänlaista treeniä, ei jaksaisi mennä edes saunomaan. Mut mä ajattelin, että jos mä kävisin tekemään sellaisen ihan lyhkäsen treenin, ja sit menisin saunaan. Toisaalta se tuntuisi, että se olisi ihan hyvä sellainen viikon päätös. Parempi poistua ainakin täältä. Ei hirveen hauskaa. Eikä hirveen helppoakaan. Olisi vielä ikinä harmittava, että olen lähtenyt treenillä, mutta ei se kyllä niinku, ei se ihan luista. Kyllä kun on sellainen fiilis, että on väsynyt ja näin, niin fiilis aika usein pitää paikkaa. Tulipahan tehty. Nämä on muuten
My Protein juoksuhousut, nimenomaan tämä malli, niin 100/5. Mulla on nää tänä harmaana ja mustana. Saattaa olla teille intoudulle tilaa jotkut värit. Mulla on vähän koodi sinne voimassa, Karoliina MP. Sillä saa vähintään 35% alennusta kaikesta. Jonain päivänä saattaa saada jopa vähän enemmänkin. Tuolla alla linkki. Tuolla alla. Ei oo maassa, nyt perhän saunaa käy. Otin mulle turvetunkaa, ajattelin, että laitan saunaan. Kasvonaami on tästä. Haisee aivan paskalle. Mut tekee ihan helkkari hyvää. Olkaa onnellisia, että haista tätä. Tää on siis turvetta. Ihan täysin innostunut tästä saunomisesta. Tai mä oon käynyt täällä tällä viikolla kahdesta. Kun normaalisti meitä on saunassa kesällä silloin, kun pääsee järveen ja talvella, kun pääsee avantoon. Ja silloin, kun on käynyt kotikoton. Mut Helsingissä ei normaalisti ikinä juurikaan. Nyt tää on jotenkin jees. Musta tuntuu, että mulla on ennemminkin tänä viikonloppuna syventynyt silmäpussit kuin kadon. Kun normaalisti saa aina semmonen viikolla kasvattaa silmäpussit ja sitten viikonloppuna näen sille taikaan pois ja sitten taas sama kautta vasta. Nyt tilanne eri. Jotenkin tosi ristiriitaista. Toisaalta on ollut ihana viikonloppu ja toisaalta tuntuu, että ei ole saanut sitä lepoa, mitä olisi ehkä kaivannut ja tarvinnut. Jotenkin pelottaa, että huomenna on maanantai. Nyt meidän katsoa jakson loppuun Behind Her Eyes ja Netflixistä. Toi on aivan sairaan jännittävä thrilleri, tommonen minisarja. Ja toi on todella kuumottava. Siinä puhutaan aika paljon noista niinku kauhuunista, mikä niiden nimet on. Mut kuitenkin kauheista unista. Ja mekin olisi puhunut siitä, miten me saan aika usein näitä unihalvauksia ilman sitä halvausta, mutta et saatan niinku nähdä asioita. Ja me enää muutenkin tosi paljon unia ja tosi paljon painiaisia ja mulla on aika levottomia öitä. Niin tää on jotenkin... Tää on jännittävää. Vähän sairasta. Mun pakko katsoa silti. Ehkä katson sitten päälle vielä 10 minuuttia Frendejä. Niin. Sitten ei jää jännittämään ennen kuin menee itse nukkuun. Pa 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 p